leikit. Huijaminen. Leirit ja sitten leipominen. Kaverit. Mä osaan kasata rangia silmät kiinni. Ruuvan laitto on oppinut ja sitten leipomistakin. Laulamista, laululeikkiä. Teltapystytys ja nuotion teko. Rikosuhripäivystykseen vuonna 2018 työpariksi toiselle työntekijälle. Ja tarve oli suuri, sillä asiakkaita on tullut vuoden 2018 jälkeen kiihtyvällä vauhdilla, kun vuonna 2018 meillä oli 144 ihmiskaupan uhria asiakkaana, niin nyt vuonna 2020 tällä hetkellä heitä on asiakkuudessa jo 390. Nyt vuonna 2020 tässä työssä meidän tiimissä työskentelee jo yhteensä 3 erityisasiantuntijaa. Työtä riittää. Meillä näkyy oikeastaan asiakkuuksissa kaikki ihmiskaupan muodot työvoiman hyväksikäytöstä, seksuaaliseen hyväksikäyttöön, pakkoavioliittoihin, muuhun kotitalouskontekstissa tapahtuvaan hyväksikäyttöön ja esimerkiksi rikolliseen toimintaan pakottamiseen. Rikosprosessiin liittyvän tuen lisäksi me voidaan tarjota konkreettista kriisiapua, esimerkiksi ruokaa tai hätämajoitusta erittäin haastavassa tilanteessa oleville ihmiskaupan uhreille. Yhteisvastuukeräyksen tuki on ollut ihan korvaamattoman arvokasta meidän työlle. Se on mahdollistanut sen, että jopa 100 ihmiskaupan uhrit on saaneet apua tilanteeseensa ja se työ jatkuu edelleen.